Moro, Minde. Oho. Mitäs Mindelle kuuluu näin? Mä oon lähinnä vaan kattonut tänään yhtä sarjaa. Vähän. Ei oikeastaan mitään muuta ihmeellistä. Putin syyttää Ukrainan siviilejä käytöstä ihminen. Joo, enkä ole puhumaan. Voi sikoja. Oletko ikävä nyt ketään tubettajia, jotka olisi lopettanut? En mä nyt hirveästi. Se on heidän oma toi päätös. Ai niin, toi The Flash tuolla Netflixissä. Seiskakausi tuli striimattavaksi, niin sitä mä oon katsonut. Ja mitä muuta mä olisin tehnyt tänään? En mielestäni kyllä mitään merkittävää. Panssarivaunujen rajalle, perkele. Tuleeko IFK-fanikanava hetkeksi hupattaa? Ei ole tietysti pakko, mutta... Perkele. Netti ei toiminut tuossa aamupäivällä. Oli meillä kummallakin vähän ongelmia netin kanssa. Täällä. En tiedä mikä siinä oli. DNA on ilmeisesti jonkinlainen oli juttu. Tiedän toisenkin, jolla oli. Milloin Ukraina romahtaa? Toivottavasti ei romahda. Ukraina. Joo. Kyberhyökkäyksiä. Cyber, en tiedä. En usko, että se kyllä siitä on kiinni ollut, että joku on kyberhyökkäyksiä yrittänyt. Kyllä netti toimi silleen tosi hitaasti. Todella hitaasti. Morjesta, Roosa Linnea. Se oli vähän joo. Itämaanlaatuinen. Toivottavasti Ukraina kestää. Niin. Johan siellä yksi oligarkki sanoi, joka omistaa Lukoille, että pitäisi sota lopettaa. Ne alkaa vissiin kyllästymään nämä oligarkit. Mut joo, tätä toivotaan Finnish user. Näin on näpyttimet. Yritin äsken Ehvikalmon liveen, mutta no, enpä päässyt sinne. Putinilla on syöpää, paha Parkinsonin tauti. Twitterissä oli uutinen. Mä en oikeastaan jaksa uskoa tuohon. Kiovo voi toistella vielä pitkäänkin. Minde häipyi eilen nopeasti striimissä, kun selvisi, että tämä kuuluisa BMW on kuin hepun. Ei Minde. Aha. Ja mistähän striimistä tämä nyt sitten oli? Tsuppi, hyvää iltaa vaan Tsupille. Joo. Mä en taas oikein tätä Jukka Salmen kommenttia oikein jaksa uskoa. Että... Moi Rivo Riitta. Mitä Rivolle?
Raivo ja minä Drownedkin morjesta. No. Kaikki ei välttämättä kannata uskoa, mitä netissä tai jossain Twitterissäkin lukee. Kannattaa nykyään olla aika... No. En tiedä tämän Ukrainan sodan takia, mutta niin kuin silleen... Kriittinen. Saunassa juuri käyty. Joo. Oho, saunassa juuri käyty. Jukka Salmi, jos sä vielä jatkat, niin lennät ulos. Katso lätkää, Ilves 3-1 lukko, okei. Rivo Riitta. Kovalta käyttää Twitteriä, oot se rundi käyttää. Mulla oli Twitter, mutta mä en käytä sitä. Mua ei oikeastaan kiinnostanut. Ei mua kiinnosta jonkun... YouTube-ääni torinnut monta kertaa tuli sota ja tappas kaikki. No niin, nyt saattaa käydä. Onkohan tämä aito? Aito kaveri. Let's check it out. Psykoosika. Twitter on kauhea syöpä, sekä en suosittele. Ok, en prove. Olipas kaunis päivä tänään. Sais lumet sulaa vauhdilla. Ei, oli se aito. HIFK-fani, tai IFK-fani. Anteeksi vaan, pakko välillä katsoa. Kai mullakin ottaa tuolla Viseros-saitille tili, mutta eipä se jaksanut. Juu, se oli silloin alkuun, kun piti olla kaikki. Musta tuntuu somet. Sitten on jäänyt Twitteri. Sitten on jäänyt Snapchatti. Ja eipä muita. Instagram tai YouTube jäänyt ja Facebook. Joo, mutta nyt ei puhuta täällä pemareista tai mistään muustakaan autoista nyt tänään. Sovitaanko näin? Tai kuka omistaa mitäkin? Eiköhän se ole sen ihmisen oma asia, millä autolla on ajaneen, niin ei siitä sen enempää. Minne? Voi mopoista puhua kyllä ihan vapaasti. Minkälainen mopo ruostarotolla oli lapsena, tai siis teininä? Mulla oli S1. Onko pekkoilevat sinusta hyviä? Nohan ne sellaisia, niissä ei tarvitse niin sanotusti pelätä, että ne on ihan semmoisia aivot narikkaa elokuvia. Pitäisikö se Twitteri ladata? Ei liity 23-päiväisessä köyhtyä 97 € verottaja, ai saakeli. Mulla ei ollut mopoa. No voi harmi. Autot kiinnosta, ei kiinnosta elementtinä, olen samaa mieltä. Joo. BMW.
kokeilemiselta tuntuu. Rivoriitto. Niin, mistä sitä tietää, vaikka tuntuu hyvältä. Ihmiset tietysti riitelee siellä paljon. Sitten tulee näitä känselöintejä ja sun muuta paskaa. Yhy, toi sano noin. Ihan kun ihmisellä ei saisi olla enää omaa mielipidettä ollenkaan. Mutta ilmeisesti nykyään kannattaa pitää omat mielipiteet omana tietonaan ja olla vaan silleen, joo, ja hymistä mukana. Eipähän tule mitään sanomisia. Morjesta vaan, Vakliin ja Pyry-Pekkala. Tukholma, joo, stokis nääs. Joo, Niinistö matkustaa huomenna Yhdysvaltoihin pikavirrylle tapaamaan Bidenia, jep. Ehkä se on hyvä asia. Minä en oikeasti pohtimaan sitä, kun joku muu maa tiesi kertoo, että Venäjällä on aikeita niin Suomeen kuin Ruotsiin. Kun se Yhdysvaltojen konehan on nähty sota-alueella. Tietääkö ne jotain? Viimeksi oli vähän menoa ja meininkiä, joo. Hei Runde, tuli tubessa mielenkiintoinen Futukast-haastattelu, Martti Pärssinen. Okei. Emeli, Suomi 2 minuuttia rankulla. Joo. Kyllä on kaikki. Tehän mä pystyn tekemään, että katson myöhemmin tämä. Kai tämä jostain pystyy. Joo. Pistetään vähän aikaa päälle, niin katsotaan. Joo. Laumaeläimet tuppaa ikävästi potkimaan niitä, jotka ei laumaan sopeudu. Näinhän se on. Huolissaan moni innoissaan desantit. Säädytreenit siniset 11, mustat 8, tein 3 maalia. Hävittiin silti. Aina ei voi voikkaa, joo. Rivorit ei ole täällä mikään leikiasia. Joo, ei todellakaan ole kyllä leikin asia. Kyllä se vähän meikäläistäkin huolettaa, mutta no... TPS 3 koronatartunta ottelut jatkuvat normaalisti. HPK TPS 4.3.18.30 ja Tappara. TPS Tappara 5.3.17. Ketä kiinnostaa? Suomen Yhdysvaltain suurlähettiläs sanoi, että Venäjä ei ole uhannut Suomea ja Ruotsia yleinen. Joo. No, kuka näistä nyt sitten perkele mitään ottaa selvää kohta. Toinen sanoo toista ja toinen toista. Musta tuntuu, että ainoa, joka tietää, on Butleri itse. Ei kannata olla huolissaan, rennosti vaan vetelee menemään. Niinpä kai, niinpä kai. Näin se on Rivoriitta. Siksi mä oon kattonut sitä sarjaa. Niin
on vähän pysynyt niin sanotusti mun ajatukset muualla, vaikka se nyt perseestä onkin, mutta no. Onko tämän liven aiheena se, että Rundi lukee muille jotain Iltalehden nettisivua? En ole lukemassa mitään tässä, kunhan nyt keskustellaan vaan. Tukholmassa nyt näkyy sotavehkeitä ja armeijan liikenteessä täällä. Okei. Vetelee vaan menemään, eikä tavan kansallinen paljon voi tehdä. Toivotaan nyt kuitenkin tilanne rauhoittuu. Juu, ei me oikein hirveästi voida sille mitään, että jos joku puutti tuolla alkaa riahumaan saakka. Tere, tere. Uutisten tarkoitus on aiheuttaa ahdistusta ja pelkoa. En mä usko, että se on sen takia, tiedätkö, lullin kuiskaa sitten. Miksi sitten luettelet uutisia otsikoita? No, yhden otsikon, jos mä luettelin, no onko se sitten kauhean paha? En taas ymmärrä sun järjenkäyttöä, molokki. USA satelliitit kuvat jatkuvasti pohjoisen rajoja, koska Norja sekä Viro ovat NATO-maita. Suomi on NATO kumppanuusmaa ja saa ajantasaista tietoa. Eilen maatin satelliitin kuvista. Joo, näin on, Runde. Onko Rundesta sotamiestä, jos ryssä iskisi? No, minä olen käynyt armeijan ja valani vannan. Mä olen sanonut täällä jo parikin kertaa, että jos pilli viheltää, niin kyllä minä olen valmis lähtemään, mutta kun en mä tiedä, mihin menee ja mitä mä teen. Onko Runda käynyt armeija? No, P-miehenä kuitenkin käynyt. Tää on multi, Ilpa Wacklini. Siellä on kiinnitettynä linkki, jos haluaa tulla. Kyllä. Ja toi jotain tilanteen vakavuus halloo. Hassua, miten Suomi ottaa rennosta tiedon, joka tuli aamusta tietoon. Ilpa Multin kertomaan Ruotsin tunnelmissa. Yritti tänään puhua Ehvi-kanavalla sodasta, mutta se lässyttely siellä oli. Sitä kunnutaan plagioinniksi. Jaa, näinkö on, molokki? Nyt ruokaa aikaksi. Kyllä ymmärrä sun molokki taas sun järjenkäyttöä taas kyllä oikeesti. Voi voi. Ei mun tarvitsekaan. Kyllä täytyy myöntää, että hirvittää tämä tilanne. Niin, ketä meistä nyt ei varmaan hirvettäisi. Joo, molokki voisi nielasta itse pois täällä. Joo. Joo, Hola. Hola. No, mitä Markolle kuuluu? Uudesta asunnosta ensimmäinen kerran, kun tuun tätä. Oi, oi, nimeä. Oi. Huomenna kalaa. Kiva. Lukko teki. Ei mitään, muutto. Joo. Muut on tehty siis. Moi Ilpo. Tää on tänne viivällä jostain syystä, mutta on pakko ottaa noin pois. Iltaa rundia, Missy Kitchen. Moi Ilpo. Laita YouTube pois päältä, Ilpo. Joo, laitan just. Mä oon tänne viivällä jostain syystä. Onko siellä sitten Ilpo jonkinlaiset sotaharjoitukset nyt päällä, kun siellä Tukholmassa vetää sotakalustoa? Mitä tää? Onko siellä sotaharjoitukset päällä, jos siellä
sotakalustoa vetää niin kuin Tukholman kaduilla? Sitä mä en tiedä, mutta niin Suomella ja Ruotsilla oli niin sotaharjoitus tuossa niin Kotlannin rannikon ja, ja sitten kun me hetken, että sen takia kato nämä ryssäkoneet tuli katsomaan sen, että mitä nämä touhua näin. Ja se on ihan saman sen takia, ainakin mä uskon sen ja ymmärrän sen näin, että ne tulee katsomaan, kato niillä koneilla, että mitä näillä touhutaan, suomalaiset ja ruotsalaiset koneet. Siellä oli jaasit ja hornetit ja sitten ruotsalaisia sotalaivoja oli siellä, kun ne harjoittelivat siellä. Se on vähän semmoisia provokointia, niin näin mä sen ymmärrän ainakin. Että... Ja sitten sitäkin vähän, että kuinka tarkkoja täällä ollaan Ruotsin puolella, niin kun heidän koneille tulee, että niin kuinka äkkiä ne huomioidaan. Nehän huomioitu jo ennen kuin ne oli sinne päin lentämässä, niin täällä oli jo... Plastikille kone. Sitä verta, mä oon käynyt armeijan ja valani vannannut, niin näin. Että se pitäisi kertoa jotain. No niin, että älkää huolihiko, minäkin on kaksi armeijaa käynyt. Australian ja Suomen armeija. Nyt ei kannata sattia ihmetellä. Käykää itse armeijan. Niin. Mä oon ollut Australian armeijassa ja Suomen armeijassa. Eikö se riitä nyt yhdelle miehelle? Joo. Oliko se, minkälainen verrattuna Suomen armeija on se Australian armeija? Se on semmoinen homma, mä sanon, että niin... vähän liian kova kokeet, mitä oli sielläkin. Mutta siinä totta kai nuorenahan sitä jo on riski ja kuolematon, sanotaan suorastaan. Niin, niin aivan. Me oltiin niin 3 viikkoa, niin ei vettä, ei mitään. Sun piti, veettiin kuule erämaassa Australia kuule 45 asteen lämmössä ja siellä kuule touhuttiin porukalla sekateltava vesi ja syöminen. Syötiin käärmeitä, syötiin matoja, mitä löydettiin vaan, mutta siellä mentiin paitsi. Se on varmaan sovitettu, kato siihen Australian alueeseen. Joo, justiin. Aivan totta, joo. No. Se oli tarkoituskin, kato. Joo, kyllä. Kyllä toi varmaan on yksi kovimmista armeijoista, mitä siellä on. Että, pojat selviytyy kyllä sillä koulutuksella. Kyllä, siellä pärjätään. Ja kato, mä tulin sitten Suomeen vanhempien kanssa niin 78. Niin heti automaattisesti, kun mä pääsin Australian armeijasta, niin vapaaehtoiset tuli, että mä haluan mennä Suomen armeijaan. Niin ne otti mut heti ilmavoimiin, Satakunnan lennostoon, Poriin, mitä en enää olemassakaan. Ja moni sanoo, että mitä sä hullu, että miksi sä tulet vapaaehtoisesti armeijaan? Mutta sen takia, kun mä rakastan Suomea, ja minua kiinnostaa tämä armeijahomma. Ja mä rakastan suomalaisia. Siksi mä tulin. Ei se sen kummempaa. No. Oli mullakin niin. Oli yksi kaveri alokkaana, kun mä olin itse pioneeri alikersantti, niin mulla oli alokkaana sellainen kaveri, joka oli ollut 5 vuotta Ranskan muukalaislegionassa. Oho. Mitä mä voin sille opettaa? Ei mitään, joo, aivan totta, joo. Mitä mä voin sille opettaa siinä, niin et se on, niin kuin, kaveri on nähnyt enemmän sotaa kuin meidän komppanian päällikkö. Aivan totta, ja kokemusta on enemmän, joo. Joo, se kertoi just tämmöisiä hurjia juttuja, että se oli, ne oli ollut jossain Afrikassa jossain, ja oli tullut joku granaattikeskitys, ja sen kaveri oli osunut se granaatti, oli osunut. Siinä niin kuin ihan muutaman metrin päässä kaverille. Niin kuin, se on niin kuin semmoista punaista höttöä vaan niin kuin satanut sitten ympäriinsä. Ei hyvä, niin on matiin. Mutta se huomasi kaverista, että sillä oli niin kuin ihan hirveä. Siis meillähän niin kuin lensi lentokone ylitte kerran, kun me oltiin jossain siinä takamettissä, oltiin ja lentokone lensi ylitte, niin se veti saman tien maihin. Et joo, se on niin kuin tulla takaraivossa, tai miten se sanoo. Joo, sillä oli jäänyt se takaraivo. Joo. Mut muuten ihan siis semmoinen niinku kiva kaveri, mutta ihan siis niinku tää just puhutaan niinku tästä PTS-traumasta. Ihan varmasti niin on jäänyt sitä, että. Mut kovan koulun oli kyllä käynyt siellä muukalaislegionossa, että Joo, mäkin anteeksi vittu niin sitä kun mä tulin tuon, niin mä kanssa meinasin, niin mä hajin sinne muukalaislegioon, niin
Niin, kun mä tein sen Australiasta tuona, Australian armeijan, niin tuota, niin mulla te sanoitte, että ensimmäinen varoitus sulle. Mulle? Ei, kun tuolle Molokille. Aijaa, anteeksi sanoin, että mä sanoin, ilmeisesti chattia. Mä en näe chattia, niin, tuota, niin, niin kuitenkin tuota, niin, esimerkiksi sellainenkin asia, että minun rakas isäni oli tuota, niin, 5 vuotta tässä Suomen sodassa, tai niin kuin tässä toisessa maailmansodassa. Niin. Ne oli miehiä ne, mitkä kävi maailman toisen sodan. Mm. Mä kunnioitan, siis niin suuria kunnioita. Voinen varoitus Molokkia. Niin. Tuota, niin, isä nyt enää, hän nukkui pois 09. 20.09 ja kirkon eteen kaatui. Hän oli kirkkoumanassa kuulee kaatui ja sai sydän kohtaaksi. Siihen se jäi. Okei. Mm-hmm. Oliko hänellä tuota veteranin status? Oli. Se oli 5 vuotta oli katossa rassia. Okay. 21 syntynyt. Ja se oli semmoinen mies, mä muistan, kun tultiin Australista, niin täällä Tukholmassa, niin me otan narkkarin jengiä tuossa oli. Ja se oli 78 muistaakseni jo. Oltiin kaupunkiin menossa isä ja minä ja tuota, niin, siskon mies, mikä on asunut täällä jo Ruotsissa niin 40 vuotta silloin, kun me tultiin tänne. Ja, niin narkkarit tuli se nappaa. Isä oli kato semmoinen karvalakki. Ja tuota, niin, nämä narkkarit niin nappasivat isältä karvalakin päästä. Ja isä vaan naurasi, että niin, kato, eihän se ruotsia osaa, kun se on englantia ja suomea, vaan se on sanotaan, hello, boys. Että hei, pojat, niin että kuule, tämä on hänen lakki, että ne jää hänen lakkia. Se otti kuule niitä poikia, niin näin, niin miten mä saatan, että näin, ja noin päät yhteen, ja kiitos, pojat, että kato, kun isä oli, se oli kuule riskiukko siihen aikaan, tietenkin oli. Sano, kiitos, pojat, että niin, tämä on kuule minun lakki, että pojat jäi kuule siihen, kun on narkissaan kuule, missä liian olivatkaan. Kyllä mua naurattiin, että se siskon mies sanoi, että älä hyvänen mies Matti, että älä mene tuolla tekemään. Mutta eihän tuossa mitään, kun se on hänen lakki, ei minun lakki, ota pojat. Vaikutti aika. Okei, tolku mieheltäkin vaikutti kyllä. Se oli, kato, se ei pelännyt mitään. Se oli aina mulle, että niin, ei kun. Ei se osannut, kun se on nähnyt kaikki 5 vuotta sodassa Suomen tyyntä. Saatte siellä nekin niin kaaheita asioita. Mutta ajattelen, joo, minäkin olin... Ihan varmasti. Ja minä olin katsottu niin Australiassa, kun mä rupesin semmoinen teini-ikäinen. Ja minä rupesin isälle pullistelemaan, että niin katsotaan, kuka on mies. Voi helevatti. Sen virheen, kun minä tein, niin äiti piti tulla väliin. Ja äiti sanoi, että älä tapaa tuota Ilpua. Hän olisi, että poika pitää, eikö miten se, että poika on justiin niin kauan kuin hän sanoo, niin kuin hänen leivissä poika oot, että sinä et täällä yrvistele. No en mä tiedä, kyllä se varmaan kaikista perheistä tapahtuu, mutta kyllä mä muistan kanssa, kun täytyy kokeilla isänvoimia, niin kyllä oli niin kädenvääntökisoja siinä, että kumpi. No meillä ei ollut, kun se nappasi. Minun isä, kun se nappasikin, silloin lähettiin vaan. Ei se lyönyt mua koskaan, mutta niin, kyllä muuta niin voi sanoa, että vittu ämpäri, vai mitenkö se sanottiin, että se ottaa tukastakin. Mutta niin, mä kiitän isää, mä kiitin tuosta jälestäpäin isää, että kiitos isä, että kun näytit pojalle, missä se kaappi on, että erotan, pennut ei isälle. Niin, mä oon kertonut 8 vuotta sitten Facebookiin, että mä todella toivon, että ei tule kolmatta maailmansota. Ilmeisesti tämä oli se krimin juttu. Kai. Joo, kukapa se semmoista haluaa, se ei kukaan. No ei kukaan. Semmoinen... Ei. Se on niin kauhean asiapaa, että niin, jos sota tulee, että niin. Mutta mites Markulla meni muutto? Muuta hyvin, mutta mulla meni polvi ja nilkka. Ai saakeli. Kuului rusahdus tuossa, mä liukastuin tuossa jäällä ja jalka jäi alle tuossa
viime sunnuntaina ja se on nyt tänään ollut semmoinen, että se on ensimmäinen päivä, että on ollut ihan ok, mutta nilkka on vielä turvoksissa kuin tennispallo ja siellä todennäköisesti noin sisämmät nivellä sitä, että ne on katkennut sitten. En ole käynyt kyllä lääkärissä. Isältä meni sääriluu, kun se kompastui tuohon rappusiin ja se kaatui peilin päälle. Ja tämä on ollut aika melkoinen muutto, mutta kaikilla on siis sattunut ja tapahtunut. Kaikki isät on vielä hengissä. On, isä on vielä hengissä kyllä. Sitten kun mä muutin tänne kämppään, niin kissat on ihan ok. Et ne on kotiutunut tosi hyvin, että ei niinku mitään siinä. Niin, mutta tämä kämppä, mihin mä muutin, niin tässä on asunut entinen pirinarkkari, joka on tapettu tuonne keskustaan. Ja poliisi on raidannut tämän kämpän. Mä muutin tähän näin, niin mä kattelin, siinä oli poliisin, ne on tullut sorkkaraudalla sisään, niin siinä on ollut ne tarrat tuossa ovessa, että on avattu tämä kämppä. Täältä on niin kaikki kolot niin on käyty läpi, että ei ole mitään kätköjä, niin tuo huoltomies teki aika ison homman. Korjattuudaan kaikki poliisien tekemät vahingot täällä kämpässä. Et tervetuloa Pihlavaa Poriin. Mutta hyvä stimalokki. Vaippa Veikko, mikä tuommoinen vielä? Vaippa Veikko kirjoittelee mulle. Voi hyvänen aika. Säädätte vielä tapauksia. No. Joo. Mut joo. Asiasta toiseen, niin saanko Mr. Kitchenilta ja Rundalta kysyä, onko teillä mitään suunnitelmaa, jos näin huono tuuri meille kävisi, että niin Neuvostoliitto hyökkää Suomeen ja Ruotsiin? Mitä te teette? Minä olen B-mies ja mä olen valani vannon, mä olen käynyt armeijan, niin todennäköisesti mulle tulee kutsu. Mutta mä luotan joukkoihin varmaan tulee mullekin kutsu ja pioneeriryhmän johtajana, niin odotettu elinikä on niin ilmeisesti 4 minuuttia, niin mutta sinne mennään. Niin, mutta okei, joo. No, te menette sitten, mihinkä teet. Kyllä, rintamalla lähden, jos kutsu tulee. Joo. Okei. Se on kuitenkin annettu lupaus tälle maalle, niin ja käyty armeija. Joo, Runde. Mä oon tehnyt sen 2 maalle. Valaa. Niin. Mutta sä oot sen verran ikä jo, että sulla ei ole enää. Ei mun tarvi lähteä. Mutta kyllä jos teille hätää tulee, niin kyllä mä pojat tuun. Niin kyllä mä, jos ei muutaman tuun pitää, niin tietysti käystäkin, että hei pojat, nyt ei aloita periksi, nyt mennään. Se ei muuta. Ei vaan. Joo, mutta sen verran toi Vladimir Zelensky on ollut niin kova äijä, että täytyy kyllä sanoa, että nostan hattua hänelle kyllä. Mä olin ihan talonmies jumitupa, kun mä olin B-mies siellä, mutta kuitenkin tein. Runde. Mä olin A1. Olin Australiassa, olin Suomessa. Mitä merkitystä sillä on, jos sä tehtävässä teet armeijassa, onko sä B-mies vai sä A1? Mä oon ollut A1 Australiassa ja siellä oli tosi kovat kokeet. Suomessa se tuolla idässä on semmoinen heppo, että kaikki on ihan mahdollista. Kyllä. Itse asiassa mun täytyy rehellisesti katsoa, mä tutkin tänään vähän niin kuin Venäjän historiaa. Niiden presidenttejä sun muuta, Leniniä ja Stalinia ja itse asiassa mulle tuli kuva vastaan, missä oli kuva, tämmönen teksti, missä oli, tässä on Yeltsin ja sitten Clinton, world used to be better, far better place when it was run by alcoholic and sex addict, just saying. I don't really think so, but. Joo, se täytyy olla ihan jotakin
Mutta täytyy muistaa niin historiasta myös se, että Ukrainahan on ollut niin kuin, Kievihän on ollut Russo-Ukrainan alueen niin kuin, silloin, kun on ollut niin pitkälle historiassa, että Venäjä ja Ukraina on ollut niin kuin, yhdessä. Ne on ollut se kappi. No, nehän on ollut, Kievi on ollut sinulla. Juttuja, kuulunut yhteen, joo. Totta kai. Se, elikkä heillä on niin kuin, periaatteessa niin kuin, sisällissota. Omaa kansaa tapetaan, niin mä en tajua tuommoista. Joo, sama kuin Ruudu lähtee hyökkään tuonne Helsinkiin ja tappasi helsinkiläisiä. Suurin piirtein sama asia. Ilmeisesti Putinilla on nyt semmoinen mahtihalu, että hän haluaisi palauttaa sen entiseen, entiseen Neuvostoliiton alueeseen. Että, yes. Tämähän on periaatteessa niin kolonialismia. Mitä, siis on ihan sama asia kuin britit lähtisi esimerkiksi niin kuin vaatii Intiaa takaisin omaksi niin kuin alusmaakseen. Mm. Että on nyt, että se on menetetty. Niele se ja anna olla. Niin, ja nauttikaa elämästä ja eläkää. Sitten mä katselin Venäjästä rajoja, niin sehän todella on niin kuin ihan pieni kaistale, niin kuin silleen, että siinä on niin kuin Venäjä, sitten on vähän merta, ja on Japani. Niin mä olin silleen, että okei. Okay. Tämä on näin suuri tämä maa, että mä oikein katsoin tarkkaan. Ja sitten oli, lähellä Jenkkejäkin oli. Joo, runde, joo. Kato se Alaskan yläpuolelta. Siinä kuuluu se Japani on kuulunut, ennen näin oli. Mutta nyt katsoin, että Japani, sen jälkeen, kun tuli perestroikka, niin sehän muuttui. Onko se Japani ja Venäjähän kiistelee näistä, onko se Kyrillien saaret vai mikä se niin Japanin pohjoisosassa on, niin Venäjä on periaatteessa miehittänyt ne itsellensä, vaikka ne on kuulunut niin kuin Japaniin, että sielläkin niin kuin on kiista. Et on tämä niin melkoinen maata, että tämä Venäjä, että se niin kuin kiistelee jokaisen helvetin maan kanssa niistä, niin kuin, että mikä sille niin kuin muka kuuluu. Neuvostoliiton viimeinen presidentti oli Gorbachev, jos joku muistaa. Maksaleista otessa. No siitähän tuli tämä perestroikka, tuli tämä muutos. Ja tuota niin. Sitten tuli Boris Jeltsin, niin sen jälkeen tämä Putin. Neuvostoliiton kansa on tosi ihanaa kansa. Siis kansassa ei ole mitään vikaa. Se ei on joo, politiikassa. Mä sanon, en ole koskaan ennen näin sanonut, että Putin on nyt. Nyt on kuule... Ei kukkoilee. Mutta hänen päästään pistetty hinta nyt. Luvin tuosta just, niin 7 miljoonaa Amerikan dollaria niin on Putinin päästä. Niin luvattu palkinto. Joo, ja sekin on hirveästi rumasti tehty. Teki jonkun ihmisen hengestä annetaan 7 miljoonaa dollaria. Jos ajattelee yhden ihmisen etu niin kun haittaa niin kun monen koko maailmalle. Ihmisen etu ei. Puolesta hanke. Niin. Ja nyt leikkaa tuon karran pois kuule. Talibaan. Toi anonymo. Onko pakko heti leikata? Helekatin talibaani kuule. Kisu siellä. Vaikka kyllä myöntää, että siis niin kuin ainut ihminen, kuka on koskaan kehunut mun partaalla, se oli toi tommonen just Lähi-idän mies, pizzakuski, niin eikä siinä ole jotain perää tuossa talibaaniväitöksessä. Tiedätkö muuten mitä, että minkä takia sä et ole talibaanihankija? Kun sulla on viikset. On totta, joo. Se sanoi mulle, että mulla on kaunis parta, niin onko teidän mielestä mun parta kaunis vai komea vai miten sitä voisi kuvailla teidän mielestä? No Hange, mä sanon, että sulla on tosi tuuhea parta. Mulla ei varmaan ikänä kasvus noin kauhean hyvä parta. No, se on ainakin totta. Se on, että harvalle kasvaa noin kauhean tuuhea parta kuin sulle kanssa. Se on kyllä harvinaista. Vaippa vissiin haukkui erästä tubettajaa, niin sen takia. No, ilpaako se haukkuu vaippamies?
No ei Ilpo käytä vaippoja, anteeksi, et vaan vaippoja. Tosiaan Medjeli, hän oli sen yhden kauden presidentti. Joo, mutta se oli niinku lähinnä varmaan sen takia, että toi pääsi toi... Eikö sinne vaihtanut paikkaa periaatteessa, että Putin niin, oli niin, pääministeri ja Medjeli oli presidentti? Niin. Puppet master. Niin se oli just sitä, mitä... Niinku, mitä, niinku, mitä semmoista on tapahtunut, että olisi niinku kansaa jymäytetty. Ei todennäköisesti. Ei missään nimessä, ihan Venäjä on diktatuuri, saatana. Ei kannata semmoista ei, ajatella. Ei missään toi, nimessä. Tuossahan on puhuttu sitä, että toi, ne on ne kusetettu ne sotilaat meille, kun niillä on vissiin puhuttu, että se on niin kuin joku sotaharjoitus, ja sitten on sanottu, että yhtäkkiä, että ollaan nyt sodassa, ja sitten osa halunnut lähteä takaisin sieltä, niin sanotaan, että se on sitten sotilaskarkuruuta, että jää ammutaan. Ne on niin kuin, vähän niin kuin pakotettu. Näinhän se oli toisen maailmansodan. Ei ne halua siellä tehdä. Mutta... Videokuva, missä ihan random tyyppiä autolla. Sitten oli pankki siinä. Ja sitten puhuttiin, oletteko te venäläisiä? Joo. Onko siellä bensa loppu? Joo. Tiedättekö te yhtään, minne te olette menossa? Ei mitään aivoa. Anteeksi. Ilpo käy pissille. Ei mitään. Ilpo saa käydä pissille. Lupa myönnetty. Okei. Minä pyysin luvan, että ne menee ilman lupia kuseelle. Toinen video oli, missä joku traktori vetää jotain helvetin tankkia mukanaan. Niin. Joo, ja sitten mä nähnyt semmoisenkin videon, kun ne ukrainalaiset, ne nälkiintynyt venäläissotilasta, ne antaa sille leipää ja teetä, ja sitten ne soittaa vielä sen sotilaan äitille videopuheluun, niin se rupeaa itkeä sen sotilas. Joo. Tämä on muuten ensimmäinen sota, mikä käydään TikTokissa. Kaikki näyttää sinun Jeremiltä pelkillä viiksellä. Tämä käydään niin TikTokissa tämä sota nyt. Täällä. Niin kuin se TikTok joka niin. Tai somessa. Somessa nyt ylipäätänsä. Somessa muutenkin niin kuin toi. Et joo, kyllähän ne niin kuin se paljastuu, että ei ne haluaisi niin kuin ne itse venäläiset sotilaat siellä niin kuin tehdä mitään. Et se on tämän yhden en tiedä mitä joo. On hänelle tapahtunut, että onko niin kuin katkenut verusuonut päästä tai jotain muuta vastaavaa, mutta jotain on tapahtunut. Kyllähän osa sotaa nykyään on myöskin infosota, se on totta, ja sosiaalinen media on tehnyt sitä helpoksi ihan vitusti. Ja jengihän jakaa näitä videoita ja kuvia sun muuta tekstejä miettimättä, että onko ne todellisia vai onko se edes tapahtunut koskaan, tai onko se sitten jotain vanhaa. Toi on kanssa muuten iso asia, että Anonymous hakkeriryhmä, niin se julisti Venäjälle, että siellä sitten tulee... No nyt venäläiset hakkerit sitten yrittäneet niitä hakkeroida sitten. Joo. Että sielläkin tuli. Että se anonymousryhmä on pikkasen ehkä taitavampi. Että joo, kyllä mä oon hakkeroinut ne kaikki jo. Niin. Mutta joo, kyllä nehän näytti sitä vitun niin kuin kuvia ja videoita, mitä se Ukrainassa oikeasti tapahtuu Venäjän niin kuin telkkarissa. Monta päivää. Joo, ne hakkerotti sen Venäjän television, että ne laittoi niitä sinne, niin se on jo aika moista. Katsotaan nyt, tämä on mielenkiintoinen. Siis, tämä olisi kaikkein, siis Putini pystyisi niin kuin perääntyä tästä silleen, niin nostaisi vaan kädet pystyä ja sanoa, että sori, ja lähtee helvettiin tästä. Se pystyisi pelastamaan kasvonsa silleen. Mutta mä veikkaan, että silloin sen verran niin kuin noi piuhat sekaisin nyt tällä hetkellä päässä, että se ei edes tiedä, mitä se tekee. No ihan siellä Lukoilin oligarkki sanoi, että tämä sodan pitäisi loppua. Veikkaa, että kun ne oligarkit kyllästyy, niin hyvin pitkälti äkkiä kohdallaan. Niin, siinähän onkin. Katos, kun tämä rupeaa vaikuttaa heidänkin talouteen, kun siellä tulee niin poikotin perään, että venäläiset urheilijat ei pääse mihinkään tällä hetkellä, eikä pääse Valko-Venäjän urheilijat, ei pääse yhtään mihinkään. Joo, siis sen takia noita pakotetaan pistetään, että vittu kansalaiset kärsii. Joo, sitä just. Mutta onko hanke kuullut, että niin Putinin päästä nyt on, maksetaan niin 7 miljoonaa dollaria. Ja, se on aika silleen, että siihen tai joku oikeasti joku saattaa jopa tarttua siihen. Niin. Kyllä tarttuisi siihen. Oliko se 200 miljoonaa, mitä tämä sota maksaa Venäjälle joka päivä, niin on 7 miljoonaa, aika pieni raha siinä mielessä. Mutta mitä nyt me luetaan? Jumittu niin... me sanoi, että Krimin sodassa 1800-luvulla lennätin oli uutta teknologiaa, nyt saadaan tieto TikTokin kautta.
Niin, ei pääse. Tämä on ylipäätänsä. Niin. Mutta mitä me luetaan, niin kuin Runde, sinä, minä ja kaikki muut, niin se on propagandaa. Hyvästi. Niin se ei ole täyttä totuutta, mitä me luetaan lehistä. Siis niin, mitä siellä siis, sanotaan. Olet Ilpo oikeasti tuossa, että se täytyy niin lukea silleen varauksella kaikki. Justi, niin. Siis totta kai, ei me saada mitään muuta kuin väritettyä totuutta. Arvoista ylipäätään mistä. Nyt tulee Arvo Sali ja Ratina. Morjesta. No morjens. Sieltä tulee varmaan nyt sitten suoraan totuutta sitten nyt. Sotamies Kalle Ratina, kerroppas meille. Ei mulla ole niin, Isse, toi itäs mietittää just, että jos se... Ei mulla oikeastaan ole mitään elinaikaa jäljellä. Sanottavaa, niin. Jos täällä nyt puhutaan sodasta, joo, niin ei mulla oikeastaan mitään sanottavaa muuta kuin, että älkää ihmiset jumalauta pelätkö, älkääkää olko niin kuin, tavallaan nyt, kun täällä on puoli maailmaa jo niin kuin hysteeriana, että nyt me kaikki kuollaan, hei lopettakaa tämmöinen paska. Ei siitä ei ole kysymys. No joo, aina. Mutta on vittumainen kuunnella, normaan, kun jos... itkee ja kaikkea vittu parkuu. Kyllä vittu mä ymmärrän sen, mutta ei. Kun ihmiset lukee noita saatana uutisia, mediaa vauhkoon noita saatana. Joo, ei. Se mä justiin sanonkin, että niin. Ne pitää vähän kahtoa sormien välein, että mitä lehdet kirjoittaa. Niin, mutta varsinkin niin kuin herkät ihmiset, niin pitäisi olla semmoinen ikäraja, että K90-vuotiaat voisi ehkä katsoa niitä. Äiti on 98 ja ei sitä kiinnosta enää. Sä katsot yhden sodan käynyt läpi ja hänen mies... Niin, sitä mä just tarkoitan, että semmoiset ikäihmiset, niin ne ei enää varmaan paru sitä, että voi vittu, että me kuolla. En mäkään paru sitä. No, mä sellainen... Kuka tässä armeijan koulutusta kuollaan? Vaan puhutaan siitä, että niin se on aika vakava tilanne maailmassa. Siitä on vain kysymys. Soitin tänään syntymäpäivän juhlien merkistä mun anopille 64, niin se itkisi koko aika. Ja... No onneksi hänellä tuli nyt hänen kavalieri sinne, mutta kyllä se meni tunti itkiä. Hän on itkinen, hän on soittanut. Hänellä on kuitenkin neljä poikaa ja sitten me soitettiin hänelle. Ja... Joo. Tutuus on ensimmäinen kaatunut. Uutisia, ja ne uutisetkin vääntää noita saatanan tarinoita. Anteeksi. No sen takia Kaljaratina, ne vääntää niitä uutisia, että ne saa ihmisiä niin kuin katsomaan sen, että ei ne valita siitä niin kuin, tahdikkuudesta tai tämmöisestä niin kuin oikeasta journalismista. Vaan onhan se oikeasti, niin kuin säkin varmaan tiedät, me ollaan oltu kavereina, sä oot vaan poistanut mut Facebookista, mutta Eikä, kun mä en ole enää Facebookissa ollenkaan. Okei, siinä oli tämmöinen. No, mä poistin Facebookissa. Juu. Niin, kato, siinä on tämmöinen, että... Sen takia mulla lähti yksi kaveri pois, joo. Joo, kato, niin, mä en ole enää Facebookissa. Eikun me ei olla kaverit oltu Facebookissa tosiaan, Marko. Joo. Ei ollut. Oltimme Marko kaverina, joo. Sä olit se vapuun. Joo, mä poistin, kato mun Facebookin kokonaan, niin nyt kaikki, ketkä tietää, niin... Ei mitään, hei, kaikki kunnia, en mä ole vihanen. Sä teet ihan oikean päätöksen varmasti, en mä usko sitä. Joo, mä en siihen Zuckerbergiin. Mä en käytä muuta kuin Facebookia, eli se on mun ainoa... Unohdetaan se Facebook, pysytään asiassa. Niin, mutta toi on kysymys on seuraava. Kuinka paljon tässä paskasta pitää jauhaa ennen kuin me ollaan jauhtu tarpeeksi? Mistä oikein? Mahdollisesta sotatilanteesta, mikä Suomeen voi tulla. No, niin... Eihän se tästä muuttumiskään, mitä me tässä jauhetaan, ei tietenkään. Varmaan on aika epätodennäköinen ehkä. No, ehkä on se hyvin... Ei Venäjällä ole resursseja hyökätä Suomeen, ne on menettänyt niin saatanassa rahaa tuon vitun Ukrainan kanssa, että se on... Jos Venäjä hyökkää Suomeen, se on varmaan 10 vuoden päästä. Ei, Hage, siihen usko. Siihen kyllä usko. Hei Ilpo, kuulitko sitä, että Venäjä oli loukannut Ruotsin ilmatilaa sotilaskoneella? Joo, tuossa niin Pohjanmerellä jo. Joo. Joo, Gotlannin rannikolla. Sen takia, kun Ruotsi ja Suomen koneet lenti sinne eistakaan siitä harjoittelemaan. Jos Rysselä menee 200 miljoonaa... Mä ymmärrän sen, että mikä tekee. Rysselä menee 200 miljoonaa euroa päivässä
Ukrainan sotaan, niin mitä helvettiä, millä helvetin rahaa ne hyökkää Suomeen? Se on aika hyvä, niin, kun me otettiin Venäjän, me otettiin kaikki Venäjän oligarkkien rahat, nyt ei oikeasti, siellä ei oikeasti ihmiset enää, ainoa ongelma, että mua harmittaa nämä venäläiset, kun nämä syyttömät ihmiset kuolee siellä nälkää, koska ne ei saa enää automaattista rahaa, että tämä on paha. Kyllä ne on varautunut, mutta niin. No saan kyllä se, ei, mutta ei ole kaikki köyhät ihmiset. Mä en sillä saatana rahalla mitään arvoa enää, en saa sillä mitään niin kuin mistään oikein. Siis mua ärsyttää se, että niin kuin Putin on niin kuin, että nyt oikeasti ei saa haukkua missään tapauksia venäläisiä, koska pitäisi antaa ei. Sitä väliä. Niin. Ei, se on heidän vika. No, se on, ei, se on todella kansan vika, vaan Putinin vika. He on ihan asiallisia ihmisiä, niinpä. Mutta siis kyllähän runda totta kai Venäjä saa Kiinalta ja mikä vitu Intialta ja näiltä ostettua asioita, mutta ei varmaan mistään muualta oikein. Mutta hakki vai mitä, että mistä ne tavalliset kansalaiset saa enää ruokaa, se on nyt paha. Joo, tämä raha yleensä. Siis vallankumouksen takiahan noita vitun pakotteita pistetään toimiin. Niinpä. Halutaan varmaan sellainen suuttuu. Ja tässä on jengi suuttu ja ne pistää Putinin kylmäksi. Sitähän tässä haetaan, kyllä, juuri ei, sitä. No näinhän se tulee vielä käymään. Näin tulee vielä käymään. Näin sinä tulee käymään. Käy kuuleko tuonne Sauseskolle ja hänen vaimolle. Ammutaan siihen palatsi eteen ja nämä läpisetään siihen. Näin sinä tulee vielä käymään. Jos ei, niin... Huonoa tuuria, että saavat maailman 13 aikaa, mutta toivottavasti ei. Mutta mä toivon oikeasti, että nämä venäläiset nyt itsekin niin kuin tajuaisivat, että he on nyt oikeasti hengenvaarassa myöskin tässä, niin laittakaa se Putinin niin sanotusti, niin kuin silleen, ettei tule tästäkin nyt joku oikeus, mutta kylmäksi, se on suomalainen sana. Joo, kyllä ne Venäjän kansa ymmärtääkin se ja tietää. Sehän se. Jossain viton bunkkerissa. He tietää, just jos saa Francia tietää, että niin Putin on. Kyllä ne tietää, missä se Putin, ne odottaa, että se Putin tulee sieltä ulos. Putinilla on niitä paikkoja, missä se viettää aikaa. Se on jossain maan alla ehkä. Se on Siberiassa, se katsoi siellä bunkkerissa. Jotain kaivoksia. Sillä on kaksi tyttöä. Ja sitten ne tuonne suulaiset. Mä en tiedä, liittyykö tämä tähän Venäjän asiaan, mutta sen mä tiedän, että nämä on tehty niin kuin aikoinaan. Niin siellä on esimerkiksi, siellä saattaa olla tuhansia neliöjä niin kuin omakotitalon verran niin kuin huoneita valmiina. Siellä on luksusolot, siellä on viinaa. Ruoka on tietenkin, no kyllä siellä on ruokaa ja tämmöttäkin. No on, siellä kebabia katoja kaikkia. Siellä voi olla ravintoloita. Voi olla ravintoloitakin. Ja kansa saa kärsiä. Niin kuin näille niin kuin ylemmille herroille. Ja kansa kärsii. Kansa kärsii. Ei, ihanaa. Kansa kärsii, kun toiset pailaa. On se vittu. Mutta tässä on myös yksi aspekti niin kuin tähän juttuun. Mikä niin kuin tarvitsisi miettiä sitä, että mitä Kiina tekee niin kuin tässä tilanteessa, kun nyt maailman fokus on niin kuin tuohon Ukrainan tilanteeseen, niin mitä Kiina tekee niin kuin esimerkiksi Taiwanin? Taiwanin ja Hongkongin ottaa tietysti. Niin. Ei, mutta Kiinahan nauttii siitä, katsotaan, kun Ukraina saa kärsiä. Kiina nauttii siitä. Siis mitä ne nauttii? Se on varmaan se, mitä Kiina tekee nyt, että lähteekö se nyt sitten yrittää niin Taiwania ja Hongkongia niin ottaa väkivallon tuossa, koska tässä on nyt niin fokus niin tuonne Ukraina, niin ei se kaikki niin riitä sitten joka puolelle maailmaan. Niin jos tämä paska eskaloituu, niin on todellakin sitä mieltä, että kolmas maailmasta alkaa ja vittu Kiina tekee juurikin noin, että se ottaa tämän. Mä kuulin jostain oikeasti, että Kiina olisi niin kuin, että Venäjä... Mä veikkaan, että Kiina voisi yrittää Japaniakin ottaa itse asiassa. Kiina olisi Venäjä. Hange, sitä en usko koskaan, että niin Kiina erehtii. Kiina olisi Venäjän puolella. Japanin päälle ei, mutta se voi tulla... No ainakin Pohjois-Korea olisi Venäjän puolella. Ja hiekata meitä kohtaa, Kiina. Sen se voi tehdä, mutta ei Japania kohtaa.
Mutta mä en kuitenkaan usko siihen, mä en usko siihen, että kuitenkaan kuka tulee käyttämään ydinohjuksia tai yliaseita, koska siitä laukee semmoinen vitun kauhea ketjureaktio, että koko maapallo on paskana sen päälle, kun vittu. Ei, on kyllä ihan totta joo. Ja me ollaan vähän turhan lähellä tota Moskovaa tässä. Ei se siitä. Niin, joo, kyllä. Siis niin, atomiaseet, se on semmoinen, mä sanon, että niin armeijan aika Australiassa, that's a red line. Ymmärrätte, mikä red line on? You should never ever go over the red line. Se on se viimeinen ase, mitä saa käyttää sodassa. Se kertoo tosi hienosti, että miten se menee. Siinä on tietty wattipommi tonni, kuinka paljon laitetaan. Esimerkiksi jos Venäjä laittaisi... Tuo ei pidä paikkaa, se Hesburgin on lähdössä pois Venäjältä. Liian suuren esimerkiksi... Just tällään luin. Taktinen on se pieni pommi. Jos olisi liian ison taktisen pommin, niin sitten se tulisi, tai strateginen, niin se on liian iso, niin se menisi NATO-maihin asti, ja NATO-maat suuttuisi siitä. Mutta Galeratia, jos saa jostakin maasta atomipommia, niin luuletko, että ne kerkee mittaamaan se, että minkä kokoinen se pommi on? Ei. Ne lähettää kuule takaisin pommit. En tiedä, se... ballistinen ydinkärki, tämä on mullekin vähän uutta tietoa. Mutta niin... Koskaan ei saisi, niin se on viimeinen ase, mitä maailmassa saa käyttää. On se normaali, mutta strateginen on niin kuin lähinnä vaan puolustukseen, mutta strategistakin voi käyttää hyökkäykseen, joka tuhoaa sitten useamman valtion jopa. Näin joo. Ei puhuta puhut ennen. Joo, toi missä maassa on parhaat kebabit? Ruotsissa vai Suomessa? Onko Suomessa hyviä kebabia? Onko Suomessa hyviä kebabia? Tampereella hei, saako puheenvuoro? Jos puhutaan Tonta jostain muusta kuin sodasta, niin alkaa pikkuhiljaa kyllä. Runde, olet aivan oikeassa. Se ei meidän spekuloinnilla ollenkaan mene mihinkään, saatana. Ei se meidän tästä auta, mutta on kiva niin kuin sanotaan, että on kiva jutella semmoisten ihmisen kanssa, joiden kanssa pystyy keskustelemaan. Joo, mielellään puhutaan asia juttua. Älkääkä pistäkää pahitteeksi, että mä käyn tupakalla, niin mä tuun sitten. Kyllä, sä oot keuhkosi enää, kun poltat tupakkeja. No niin, mennäänkö me taas sota-akselille? No niin, keuhkosi enää saat. No niin, heido. Niin on. Ruumiin sotimista. Ensimmäinen varoitus. No niin, Runde. Nyt puhutaan vähän. Mistä te haluaisitte puhua jostain muusta aiheesta? Mitäs kaikkien päivä on mennyt? Hyvin on mennyt. Mä katsoin metsoloita, mä menin tupakille. Mä katsoin niin eilen ja toissapäivänä uudelleen version häräntappuaseesta. Siinä on miehen... Se on muuten Anna-Leena Härkösen kirjoittama romaani. Joo, mutta siinä on nykyversiossa, siinä on nainen pääosissa. Se ei ole enää se Allu mies. Se on Aleksandra-niminen nainen, joka on lesbo ja se rakastuu naiseen. Joka se on nainen Allu. Ja lesbo, mutta onko se neekeri? Anteeksi. Häh? Se on nainen ja lesbo, mutta onko se neekeri? Se olisi vielä se kolmas asia. Ei. Sitten sillä Korvan kylällä on yksi ainoa tummaihonen ja se on kiinalainen tyttö, joka on adoptoitu ilmeisesti sinne. Ei oikeasti. Mihin tämä niinku, voke-kulttuuri niinku menee? Joo, siis... kyllä. Oikeasti. Mun mielestä voke-kulttuuri ja kertun vanhemmat on täys uskovaisia. Ne ei tykkää ollenkaan siitä, että Kerttu ja se Allu hengaa. Mä vaan naureskelin sitä, että ei jumalauta. Että... Tämä on kyllä niin tätä päivää. Että... Mutta sitten mä katsoin, että löytyisiköhän tätä alkuperäistä teosta Yle Areenasta, niin jumalauta löytyi. Mä aion katsoa sen joku päivä tässä. Miettii sitä, että perustuuko se ylipäätään niin siihen alkuperäiseen käsikirjoitukseen se homma? Ei. Ei helvetin sä perustu. Niin. Ei. Et jos se on se alkuperäinen, niin tota... ei. No ei siis kiinalainen ei ole tumma ihan, jos anteeksi, se on väärä ilmaisu. No ei. Mä itse tiedä, onko se edes kiinalainen se ihminen. Se on vaan... No, sieltä päin. Mutta se vaan niinku, jos niinku väivängällä lyödään tota voke. Niin, no riisereikäreitä. Niin, ja mopoauto. Mutta sillä yhdellä on mopoauto. Toisella oli mopo, toisella oli mopoauto. Että niinku tämmönen
niin kuin aspekti tässä, että se on tuotu tähän päivään. No ehkä vähän liikaakin mun mielestä. Eikö runde? Runde. Mä en tiedä, oletteko katsellut, mutta tuossa tuli... Opettaja. Marko, jos Ilpo saa hetken lausua muutaman sanan. Ei mitä, joo, saa. Niin, monesti kun mä en ole paljon, en ole hirveänkään usein ollut mukana tässä niin kuin naamalla ja silloin, mutta niin, mulla tulee tosi paha mieli, kun rundeille ollaan ilikieitä ja niin kuin yleensäkin ollaan ilikieitä. Siis mä en ymmärrä. Antakaa olla, vaan ei mua kiinnostaa. Ei, mutta runde. Siis, niin, siis mua ottaa päähän tuolla. Minkä no mä ymmärrän tullaan, sen kyllä, mutta... Minkä takia tullaan chattiin tai niin kuin... Liveitä jonnekin, niin miksi pitää tuosta luulua? Kai sä, Ilpo, ymmärrät sen, että live-chatti, tai sen livessä niin pääosittain on pelkkää vittuilua. Ja niin, sieltä lukee, hankin. Mitä tuntee sen. Ja itse asiassa, Marko, sitä mainitaan Rutasille, että vittu sä oot tommonen woke. Mitä? Tuli vaan mieleen. Ja Rutanen on semmonen, Rutanen on mies, mutta se on semmonen, no, mutta Ilpo, sillä sanottiin härän tappuaseeksi, kun se kävi saunassa, niin sillä ei ole todellakaan semmoinen, että ne vittuuli sille, että sulla on tuommoinen härän tappuase. Se on niin kuin käännetty ihan toisinpäin koko niin, juttu. Niin, että harvemmin tuolla chatissa mitään positiivista on, että ei kannata välittää. Tiedättekö muuten miten? Mä löysin ittenekin tuolta, niin mikä tuo on toi, mikä se on se paskapaikka se? Toi paskapaikka toi. Ylilauta. Niin, elegantti, mä oon siellä elegantti. Sehän tiedätte kaikki. Minähän olen asunut Helsingissä ja tehnyt homopornoa tehnyt kulma Helsingissä. Ja... Homopornoa, ai ei, heti mä herän. Joo, mä oon kuulemma tehnyt homopornoa Helsingissä. Asunut Helsingissä ennen ja sitten se meni huonosti, sitten mä muutin sen jälkeen kulma Ruotsiin. Ja... Siellä rupeaa menemään paremmin homoporno. On se aika kummaa, että ne kun ne ikänä tässä Helsingissä on, eikö ole se, mistä ne keksii ne? Ei noita kato oikeasti noterata ollenkaan. Ei, mutta ne, mistä ne saa poistettua tuommoinen? Mitä vähemmän reagoin noihin kommentteihin tai asioihin, niin sitä vähemmän niitä tulee. Ei, mutta hanke, tänne, mistä ne saa poistaa minut? Siis mä en halua tuommoisia paskaa. Ei niitä saa kyllä mitenkään pois. Eikö? Ei saa. Ja mutta se on sairaus, että tuommoinen tuli. No niin, siis eikö ihmisillä ole mitään muuta tekemistä elämässä, että niin toisten ihmistä, niin ei ihmisten mitä, elämää. Mitä helvetin väliä sillä on? No eihän sillä ole, kun itse tietää, mitä me tehdään, mutta niin, no, ihmiset, mitkä meitä tunne, niin kuin tällainen. Ja että helekati homoporna, kun se tuli Ilpokin touhua. Mä sanoin, niin, nyt on jatkanut, niin Haken kanssa tuntunut, että pitäisi tulla ensi vuonna tuonne okei, huippuvilmi. Nyt pistetään uusi pornofilmi pyörimään. On 3-4. No niin. Tykkäättekö te katsoa naisia vai miehiä? Hei, haloo, Kaljan rajat Atinen. Se on meidän henkilökohtainen asia. Ei kerrota mulle suulle. Totta kai on. Niin. Se on henkilökohtainen. Siis tämmöinen, kato, kun mitä... Mä olenkin pakko tähän väliin sanoa se, että mä en ymmärrä, että jos äijät katsoo lesbopornoa, niin mitä vittu sitä itse saa irti tässä? Kuka? Että se itse kuitenkaan on aina. Ei siis ylipäätään, jos miehet katsoo lesbopornoa. Kuka? Ei kukaan. Ei kukaan, vaan ylipäätään, jos mies katsoo lesbopornoa, niin mitä mies saa sitä itse irti? No ei se, kato kahteen vaatteen, miten kieli pelaa ihmisessä. En mä tiedä, mä olin nuorempana, mä tykkäsin kyllä noista lesbojutuista, mutta en mä enää. Mulla on nainen, joka tykkää miehistä ja naista. Nimenomaan, myyvi sitä, kuule menemään, okei, kuule kunnolla. Ei ne ei katsota. Kato, meillä on monestikin ne, 4 naista kylässä. Mikä ikäinen vosu sulla on? Meillä on monestikin 4 naista kylässä, niin mä joudun kaikki 4 naista panemaan koko ajan. Mutta hei, hyvä näkökulma. Ajatelkaa mun selkeä, että hyvä näkökulma. Ottaa selkeä. Terveisiä vaan sinisille pilvereille. Mutta kyllä penis seisoo, kyllä ne olet.
Sieltä sanoo tänne, ui, ihanaa peetistä, mutta nähdä. Mindenkin vielä löytäisi siihen mukaan. Koira kahtoisi ihmeessä, että kyllä. Mindenkin, jumala. Mindenkin, ei enää kuhaa nyt leikillä saa tuo minden. Minden aina tuodaan mukaan. Hei, Hanke, sisällä ei saa polttaa. Mä oon ihan vitun pihalla onneksi. No niin. Hanke on hyvä poika, vaan 30 metri 52 senttinen pitkinen poika. Mikä ja pitkä? Etkö saa 1,57 senttiä? 185. Ei. Mä en koskaan, etkö saa mennäkin 1,90 metriä? 185 virallisten mittauksen perusteella. Joo. Minkäs mittainen ilpo on, Hanke? Joo, kai säkin varmaan saman pituinen olet. En oo. No, naisten mitos. Metri 75. Oho. Ei kannata ilpoa. Niin. Ei kannata kun ne kirjoittelee ihan paskaa siellä ylilaadalla. No niin. Mikä ei pidä paikkaansa. Siis. Niin. Mutta tässä tuntuu ilkeä. Se tuntuu ilkeä kuitenkin. Yksi juttu, että älä jumalauta mene itseä puolustaa sinne, ne kääntää siitäkin paskaa. Ei kannata. Kiitos, Runde. Ja, mutta mä siis kaikille joilla, jota ahdistaa joku vitun nettikiusaa muuten trollaaminen, niin paras vinkki on se, että vittu, älä edes kommentoi asiaa yhtään mitään. No en. Vittu, vaan mennä ohi. Niin sen. En mä. Niin. No, mitä enemmän sä reagoit siihen asiaan, niin sitä enemmän niin vittu vaan saa satana vittu tökköä pesää. Joo. Jolle toi sitten tosi taitavat itse niin kuin vastata mulle trolli sitten. No. No, se on toinen, mutta harvempi ihminen ainakaan näistä. No, on kyllä nähnyt niitä, jotka osaa sen, mutta harva sen kyllä osaa. No, mutta anteeksi nyt ystävä, Rundi, Hanke, Missi Kitchen ja Kalle Rätinen, minä käyn tuossa keittiössä. Saanko käydä keittiössä? Lupa myönnä. No, jos tämän kerran. Kiitos. Mulla jo Runde, mulla on taas se sama ongelma, mä mobiilinetin kautta tässä näin, niin se saattaa katketa aina välillä. Ymmärrän kyllä, ei siinä mitään ihmeellistä. Että. Joo, kyllä. Mullakin oli täällä mobiilinetissä ongelmia. Joo. DNA ei toiminut niin kuin 2 tuntia kunnolla. Okei, okay. Joo. Ootko sä Marko Espanjassa nyt? En ole, mä oon ihan Suomessa, tai mä oon Porissa. Porissa. Joo. Porissa. Niin, kai Porikin lasketaan Suomeen. No lasketaan. Joku voi olla eri mieltä. Mut toi, mä oon asunut 2 kertaa Porissa, eli mä oon 2 kertaa ollut Porilla ennen. Kyllä mä tiedän. Joo, kyllä. Mutta tosiaan, niin hyvä chanssi on mulla päästä jatkaa mun kokin koulutusta. Tuossa noin kuukauden päästä että sitä odotan tässä näin ja näin poispäin, niin katsotaan siitä sitten eteenpäin. Eteenpäin sitten Se on hienoa. Kannattaa Kannattaa ehdottomasti, niin kuin jos sä oot aktiivinen tuolla kokkiuralla, niin mennä eteenpäin vaan. Kyllä mä tykkään niin kuin tehdä ruokaa ja huomenna pääsee taas kun siskot tulee tuossa kylään, niin mä pääsen saa taas sitten niin kokkaan kalaa heille tuossa noin niin jotain hyvää sahtaa sitten tekemään. Ja mä hommasin tuohon mun tietokoneeseen VPN:n, niin pääsee näkemään nyt noita ulkomaalaisia TV-kanavia. Tuossa mä oon nyt tämän viikon katsonut toi BBC:n tuotantoa, niin se on kiva, kun siellä on niiden komediasarjoja. Niitä on ollut ihan mukava katsoa, kun niitä ei Suomessa valitettavasti jostain syystä ole näytetä, niin sitten pääsee katsoa tuolta ulkomaalta niitä. Marko, sä oot ihan vitsun ollainen kaveri, mä tykkään. Kiitoksia. I'll be back in a sec. Kiitoksia.
Onko se Marko nyt silleen, että mä näen sut ainoastaan täällä jatkossa, että ei näy missään enää sua muuta? Onko sulla Instagrami? En mä käytä. Joo. Mä oon, mulla ei Facebookia, mulla on Instagramissa en saanut mä en käytä Messengeriä, mä en käytä Instaa, mä käytän WhatsAppia, mä käytän ainoastaan Facebookia ja YouTubea. Tässä on mun. Joo, joo. No sit se on varmaan tää YouTube, missä niin, näkee. Niin, nähdään täällä sit on. Aina silloin tällöin. Mulla oli tosi paljon kiireitä tämän muuton kanssa, että mä nyt sen verran taukoa niin kuin tässä oli. Mä nyt ensimmäisenä laitoin tuon keittiön kuntoon. Mä voisin itse asiassa näyttää, jos joku haluaa nähdä, niin mun keittiön. Minkälainen mun keittiö? No se on nyt vähän sekaisin. Oh, mitä se valottaa päälle? Tässä on mun keittiö. Tässä on ehkä se tärkein vastakone. Ja tuolla on nyt noin Marvelit sitten jo. Tämmönen pieni keittiö tää on, että toivottavasti nyt pystyisit jotain niin tekemään. No se on pääasia, että niin. Entä itse viihtyy, se tarvitset toisten viihtyä. Sinun täytyy viihtyä. Ja joo, ja lupas toi vuokraantaja, toi jääkaappi, se on rikki, niin se korjaa sit, se hommaa siihen uuden sitten, mä saan modernin. Moi, Uria. Niin, saanko kysyä, Runde, yhden asian teiltä kaikille? No kysy vaan. Mä en usko, että Runde eikä varmaan Hange eikä Kitchen Guard eikä Kaujaraja Ratina ajatteli niin, että niin, kun mä en ole asunut Suomessa kuin 6 vuotta elämästäni. Niin, ja rakastan suomalaisia teitä. Totta kai mä pidän teitä niin kaikkia. Niin, siis mä rakastan teitä kaikkia, kun te olette suomalaisia. Ja minkä takia monet ihmiset kysyvät, mistä tai sä oot kotossa, ootko sä Helsingistä, Vaatossa, mistä? Mitä veli, te olette kaikki suomalaisia. Mulle olette kai yhtä rakkaita kaikki. Sitten te ette ymmärrä sitä, että jos te olette Suomesta pois, niin kauan kuin minäkin olen yli 50 vuotta ollut Suomesta pois, niin oppikaa rakastamaan toisiaan. Tarviiko se sota tulla ennen kuin te ymmärrätte, mitä rakkaus on, veljes, omaa kansaa kohtaan? Te olette kilttiä toisilleni. Ei tarvitse olla ilkeä toisilleni. Ymmärrättekö, mitä me tarkoitan? Ilpo, siis mä ymmärrän Ilpo ihan täysin ton asian, mutta se vaan jollain vaan on se, että ne ei vaan tajua sitä. Mulle niin kuin ei niin kuin merkitse mitään niin kuin henkilön uskonnollinen suuntautuminen tai seksuaalinen suuntautuminen, ihon väri tai mistä maasta hän on, jos hän on vaan niin kuin hyvä ihminen. Just joo. Niin se niin kuin se merkittää se niin kuin eniten se että minulla on ollut henkilökohtaisesti niin hirveän tärkeää suomalaiset aina. Kato, kun mä en ole suomalaisia tavalla, ennen kuin vasta sitten, kun muuten tänne Ruotsiin. Ja, mä en, siis niin, 68 muutettiin Australia Suomesta. Mulla oli vuosia, mä en ole sanonut enää suomea, mutta sitten niin, äiti ja isä huomasi, se rupeaa unohtamaan suomen kielen, niin isä sanoi, että nyt puhutaan suomea kotona. Ei puhuttu enää ilantia. Ja mä oon kiitollinen siitä. Isällä niin sanoi, että Ilpo, sun pitää osata. Mä kans itse hyväksyn kaikki seksuaalisesta suuntautumisesta huolimatta. Mutta täytyy sanoa, että mä en voi sille mitään, että mä en kaikista ihoväreistä tykkää, kun mulla on omia kokemuksia lapsuudesta, mutta sen voin ymmärtää, joo. Ja mutta en mä halua niinku yleistää kuitenkaan. Ei tietenkään, ei. On niissäkin hyviä. Heissäkin on hyviä. Ei kaikki ole samanlaisia. Sanotaan sille, että se on niinku henkilö,
per henkilö se kokemus, että tota, ei, että olla, ollaan niin kuin avoimin mielen siinä, että tuossa tapaat uuden, että sä et niin kuin, pyri niin kuin muodostaa mitään ennakkoasetelmia. Niin kuin siihen. Mulla oli silloin, kun mä olin nuori, niin mulla oli, mä pelkäsin venäläisiä, kun ne pahoinpiteli mua. Mutta tänä päivänä venäläiset on mulle ihan kavereita. Esimerkiksi näin, sanotaan näin. Ja sitten mua yritettiin Salon uimahallissa somaleiden toimesta hukuttaa. Oho. Ja tämän takia niitä oli 15 ja mä olin yksi. No en mä jaksa kaikki kertoa, mutta onneksi sitten se henkilö sanoi, että tulkaas nyt kuranaamat tänne ja lähdetään menemään. No aika synkkää tarinaa kyllä täytyy sanoa. Ei, en mä niin kuin silleen ole ollut missään mä tavallaan ollut, niin kuin uhkana on ollut kumminkin aika paljon kaikkea. Mutta venäläiset mä oon saanut turpaa kyllä. No mä en ole saanut keltään turpaa. Mä oon saanut suomalaisiltakin turpaa. Mä en ole saanut keltään koskaan turpaa. Mutta suomalaiset jopa hakannut ja ryöstänytkin. No ei kuulosta hyvälle. Ei kuulosta no hyvälle. Ei niin. No näpäs näytä, mitä tästä pääs sanoo. Vähän se näyttää näytet. Super saat lakrit. Elekatte, kuule, on kuule niin kuule salmiakkiä. Ai, toi on varmaan paljon parempaa kuin yksikään suomalainen turkipippuri. Hei, tai noitapilli. Sä tiedät myös noitapilli. Tämä on maailman vahvin salmiakki. Täällä on, teillä on paljon paremmin asiat. Katsopas täällä. Täällä on toista. Mä tykkään salmiikasta. Sen verran tyhmä mies, että tykkään salmiikasta. No hei, sä oot suomalainen. Suomalainen, siksi sä tykkäät salmiikasta. Justi. Se on aivan totta. Tietysti ne australiassa. No, miten sä voit tuumasta syy? Hei, Ilpo muuten Australiassa on aika hirveä ikävä tilanne myöskin. Siellä on kuolleita uhreja hirveä määrä. Siellä on tulva. Ei, älä kalliratina nyt. Siellä on kauhea tulva. Siellä on satoja tuhansia kuollut varmaan. Hello, what are you fucking talking about? En mä kuseta. Kuulemme englantia nyt vai? Listen. I'm in contact with Australia every fucking day. Hei, kato Australian tulva. Kato. Mulla on Australian kaikki kanavat TV:ssä, niin kyllä mä tiedän. Ja mä siellä on tulva, eikö te usko mua? En mä ole. On siellä tulvat, on, mutta ei siellä ole kuollut. Voin mä pitää jatkuu. Voin pitää. Mä lopetan tuossa 12 minuutin päästä. Mitä okay. Rodin teet? Mitä jees, mä voin pistää jatkuu. Lopetan kohta, mutta 11 minuutin päästä. Okei, Runde. No, mutta tervetuloa vaan haken kanavalla sen päälle. No, katsotaan nyt, jos olet kilttinen, niin kyllä mä voin rakaa jo tullakin. Ei kiltti, en mä rupea vonkumaan kuitenkaan. No kyllä, teitä. Kohatti kuitenkin. Hei, arvelkaas, mitä mä tänä päivänä tilasin, ei kun kävin tuossa ravintolassa hakemassa ruokaa. Kuka arvaa oikein? Makkaraa. Ei kun ravintolasta kävin hakemassa. Mustaa makkaraa. Pihvi. Ei. Mä luulen Runden tietää. Sofia. Ei. No aika lähellä. Chudbullar. Ei. Chudbullar. Jää nopeeta nyt. En ravintolasta nyt käy syödä. Kebappi. Ei. Onks ikää ravintola? Kiinan ruokaa. Chudbullar. Ei kun Kiinan ruokaa. Chudbullar, hyvä Runde. Ei kun Kiinan ruokaa. No susia. Ei kun Kiinan ruokaa. No sehän on ihan... Eiku... Niin, Kiinan ruokaa kävi. Mutta...
En mä tiedä, mitä se... No minä tiedän. Runde on ainakin hyvä. Runde on ainakin hyvä. Syöksä voin... Sorsaa? Sä saat Pekingin minä... Sorsaa. Hei, Hage. Minä voisin oikeastaan niin Hage ja Runden tuota niin adoptoi ja perikille itselleen. Pojaa. Niinkö? Kuuliko Runde? Mitä? Mitä minä voisin adoptoida teidät? Runde ja Hage. Mitä sun äidissä? No mitä sun äidin teki? Ulko. Ruotsi ilma. Se varmaan sanoisi, että siitä vaan vittu. Ei vaan. Te en olisi ainakaan paha isä. Niin. Mitä sä perheellis? Isä voi olla vähän eri mieltä kyllä. Visitistä menis. Mitenkä? Nää perheelliset visitit sitten tota, äitin kanssa menis. No mitä se, se on runta asia, että jos äiti on säkäinen perheellä. Ei, tuskinpa nyt, mulla on hyvä äiti, no, isä, että... No on vaan. Tori vaan Ilpo. Joo, ei mä kun leikille, tää leikille ja leikille. Hei Marko, tuuks sä kans Hakkeen jatkoille? Tulee, tulee. Minulla, minulla on rakas äiti. Hakke, monta sulle mahtuu siellä kanavalla? 10 10 mahtuu, okei. Okay. Kroisossa. Hake on kyllä aika, aika iso kasa kavereita, että voi olla, että kyllä me ei varmaan sinne just mahuta. No niin, koetetaan olla hoikkana siellä sitten. Niin joo, niin terveisiä vaan Sinille, kun Sinihän tämän kuukauden maksoi itse asiassa, mitä mä striimailissa on. Miten sun miksi? Häh? Losto, miten sun D pääsee? Liveä pääsee. Tuosta linkistä. Täältä vetää liinappoja. Mä voin tulla käymään siihen hakkiliveen vielä. Mulla on pari bisseä tuosta vielä. Täältä vetää liinat täältä. Saanko muuta Marika ton laittaa ton? Näyttää hyvältä. Tiedätkö ne mikä se on? Se on toni syppyä salmi. Okei, selvä. Kato sitä pulveria. Salmiikki pulveria. No mä voin laittaa. Siitä kun vetää liinat, niin mä ajattelin, että kyllä aivasottaa olla 3 päivää. Ei, ei. 3 päivää aivasottaa. Myös mä oon valitannut. Nyt minä no, otan liinat. Mä tottisin, kun eilen. Ei vaikka. Leikki, oli leikki. Puoli pussia, kun vetää liinat. Valot täältä. Jees. Oi jo. Kurkkarat on kyllä hyviä, joo. Tää on, helekatti, tää on kuule hyvä tää salmiikkipulveri. Salmiikkipulveria kuluttuu, se sopii yllättävän hyvin. Salmiikkipulveri on vähän jätskiä, niin ovot. Niin kun siis, on, niin, hei, Runde, sinä sen sanotkin. Kiitos. Kiitos neuvosta. Kiitos neuvosta. Morjesta, Garagegeijo. Tai Tupegeijo. Hei. Kato hei Ilpo, tämmöstä ne myydään Suomessa. Mä en tiedä näkyykö täältä, kun tää on niin pimeä. Ihan, mikä, onko se joku, se on juoma vai joku? Oota se hetki. Onko se joku juoma vai? Ei kuule. Ei hyvä ystävä, kun ei näy. Odota. Sä heilutat sitä vähän liikaa. Ihan hetki, odota. Joo. Ah, apteekin salmiakki, toi on. Niin tää käy myöskin tohon vaikka jäätelö. Joo. Onko se pulveria tuo? Eikö se ole semmoisen salmiakin muotoisia? Juu, peteko, vanilja, jäätelö, turkin. Onko se pulveria? Onko se pulveria tuo? Onko se pulveria tuo? Joo, se on pulveria. Niin mä ostin yksi päivä. Tsaukki-taukki-jauhoa ja otin sitä. On muuten hyvä. Se ei ole hyvä tollasena, että se pitää laittaa esimerkiksi. Ihan 5/5. Löysin tuosta ruoajoukkoa. No, löysin. Mistä sitä saa ostaa? Kaupasta vai? Ei Salon, kuin Suomen apteekista. Apteekista, okei. Okay. Wow. Se on hyvä idea, kun mulla on tuota ajatuksen tuossa. Mä teen huomenna tuota siskolle, kun tulee käymään, niin mä teen tuossa niin kermasta kanapastaa ja sitten mä ajattelin, että mä teen vohveleita jälkiruoksi. Kanapastaa. Niin, se on hetkeä sekaan.
Niin, voisi laittaa tuota salmiekkipulvaa. Elää, niin elää tee sitä. Täällä saa hyviä ideoita. Niin. Tämä näkylaastuu. Eikö, siis siskot tykkää salmiekista, mä tiedän sen, että tota... No se, se on no, kamera päälle, näkylahti, ei pysty ottaa sun muuta. Kolumbiassa on hyviä pulvereita. Se on kyllä, se pitää paikkansa. Paikkansa. No. Mikä? No muhi. Ei, hei. Tuo mahtava ystävä. Tämä ei lenkään mä klappia, mä voin ottaa sitä. Keijo. No mä menen pois. Keijo pääsee. Keijo, hyvä ystävä. Tahanke. Laitatko sä multilivet päälle, niin meikänen tästä lopettaa tämän liven. Joo, mä voin pistää. Tervetuloa vaan kaikille. Ja... No mä näin. Kiitos runko livestä. Kiitos livestä. Jes, katsellaan taas. Kiitoksia chatille ja kiitoksia. Kiitos runde. Kiitos runde. On ämpi kyllä. Kaikki kaupoista esimerkiksi. No niin. Se on moro kaikille. Salmiakki ja taas. No ei.